Joo, anna mennä. Oi Atte, oot sä vähän sekaisin? Joo. Kyllä. Ei paljon. Onks Joni se kännis? Mitä tämä laita? Oi vittu. Vittu, vähän lähikuvaa naamasta. Vittu, mutta yhä paljon kun juo. Atte, mä voisin ehkä laittaa tän YouTubeen. Joo. Ei vittu sitten, mä en halua mitään YouTube paskaa vittu saatana. Kaljatkin on tossa. Mikä vittu, miksi mulla on noin vähän kaljaa? Sä sanoit mulle 3. Ai niin joo. Joni, kommentteja tähän perään. Mitä Jonni tietää? Ei mitään. Ai jaa. Joo. Vittu, mä olen 5 on autokoulu, saatana. Ei minä vaan 5 minuuttia näitä kommelluksia kuvat. Mitä se teki? Mä tiedän, mutta täytyy hyppäämään. Tulee niskan taaks. No niin, jätti mitä tuntuu kun kinipullo on vedetty ja lisää kaljaa. Aivan helvetin hyvä. Ei mun kameraa rupee nuoleen, hyi saata. Ehkä mun pitää lähdä yhteen kaljaan. Mä vittu, oi saatana. En mä vittu oi saatana. Mä oon tuoksi aika vittu kännissä. Ai kuuli. Ei vittu. Oho. Nyt se ryssä. Sori. Oho. Ei se mitään, vielä 4 minuuttia ja 40 sekuntia tätä hauskuutta voi kuvata. Oho. Sori. Atte, ota huikka. Oi, anna mennä, kun on vaahtokai. Niinhän mä oonkin vastata. Kuin niin? Mistä tästä tiennyt sitä? Ei Joni, vittua. sä naurat mulle. Mä koko ajan nauran. Hyvä kaveri. Hyvät kaverisuhteet. Joni on mulla paras frendi. Tosta lähtee kaikki on parhaat frendit. Tommi. Mitä tietää Tommi Kivistö, häh? Kaikenlaista. Ai jaa. Paljon se video kestää oikein? Vielä 4 minuuttia. Kiuru, edes on koulussa. Aha, onko? Moikka. Mitäköhän Kiuru sanoi? En mä tiedä. Mä halasin. Mä sanoisin, että... Kiuru, mä rakastan sun Volvoa. Atte, Atte, me halaa Kiuru ja sanoo, Kiuru, mä rakastan sun Volvoa. Mennäänkö saana? Mä en tuu mukaan. Mä halusin mennä. Jouni, tuu sun mennä. Mikset? Jo ei. Mä sanon, että tosta. No ottaa, mä en ottaa siellä näin. Hyi vittu mikä lemmu! Hyi saatana! Paljon kelloa? Nyt on tullut mun naama. Paljon kelloa? Tommi, 2. Mitä vittua? Mitä vittua? 2. Joo, kello on 11. Sori, mä oon vähän kännissä. Vähän. Et paljon. Niin, et saatte oo yhtään kännissä. Näistä kuvaa vittu saatana. No et sä voi nähdä sitä. Voi vittu, miksei se voi nähdä? Ihana naama. Kuvasta mun nenää. No. Kiitos. Aika iso pottunenä oli. Perkele. Siippapippa. Eli siippapippa. Onks musta olisi se siippapippa juttu? Joo. Oho. Otti väkäliä. Oh my god. Mikä yrkki? Oho! Mers! Mälpää. Helvetti. Mikä hommaa? Oho, meidän on nyt kaljoilla. Perkele. Atte hymyile kameralla. Ihana smile. On. Eikö se aika ihana smile? Aika ihku.
Oho. En mä pysy pystyssä enää. Oho. Oi vittu. Ai vittu Henkka repee kun näkee. It's good, vittu, en joe, saatana. Suutarinen ja Mäntylä me moikkaa, vanhoja opettajia. Tuolla tulee. Tuolla käy. Missä? Suutarista ja Mäntylä. Ja nyt Missä? No